Mä oon nyt täällä vessassa. Hytin vessassa. Ja joo. Mä oon siis laivalla. Jos ihmettelet mulla on sitten koripsari, niin ei oo mulla vaan ripsaria. Mä oon siis vessassa. Kiva pieni kommoli. Mä oon nyt rukossa, kukaan ei kuule. Siis siellä. Ja mennään kohta tanssiin ja bailataan koko yö. I'm kidding. Ei vaan. Ihan oikeasti mennään sitten joskus 2-3 nukkuu. Meikkiin. Mä laitan vähän tää lipsaria tähän. Mutta mä en kuvaa tää sen enempää. Ei. Palataan sinne kotisuomeen. Mä oon kohta Virossa, joten mennään sinne kotisuomeen. Eli Emilia. Kuuluuko? Kyllä kuuluu. Eli moikka, mä tuin noin pari päivää sitten, tai siis 2 päivää sitten sitä laivalta. Ja nyt mä näytän, että mä ostin niitä, ei ole todellakaan paljon, että mä ostin vaan 2 juttua. Ja no, ei muuta kuin aloitetaan. No tietysti mun on ihan pakko ostaa Skittersia sieltä. Tässä on niin kuin se tarpeellinen juttu, mikä on pakko, jotain fruitsei. Se on pakko niin kuin koska hän on armuuntunut toi. Ja mä ei joku mulle parempi. Että jep. Minioreota on ihan pakko ostaa. Ne on niin kuin täydellisiä. Ekana mun sisko söi yhden tällaisen, mikä oli tarkoitettu mulle. Sitten tietysti on toisen, mikä sitten että sitä ei syödä. Ja mä oon syönyt tästä tämän verran. Ja vähän CTSiäkin oon syönyt. Mä laitoin tähän alkuun niitä klippejä sieltä laivalta, koska laivalta on tosi kiva kuvata videota. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että mä sain nyt edes jotain kuvattua, kun meillä oli aivan hirveä kiire. Me käytiin Virossa Helsessä ja se oli tosi hyvää. Se hampurilainen siellä oli sellaista nestettä. Mentiin sieltä Hesburgerista sellaiseen Rimikauppaan. Sitten mä ostin Nutellaa, joka maksoi 2 euroa. Niin halpaa. Siis mä en voi taida tätä. Mutta kumminkin, niin toinen ostosten esittelyvideo. Tai tosi paljon ostoksia, jotain 3 ostosta, koska mä en nyt tulisi Nutellaa, koska se on tuo jääkaapissa. Eikä mä jossain kerran hakee. Mut mä veikkaan, että ensi video tulisi noin se ensi viikolla. Tai tällä viikolla, mä en nyt tiedä, koska mulla tulee inspiraatio just silloin, kun se tulee. Mutta tää video oli tässä. Nähdään ensi videossa. Se olisi moi moi!